Valtteri! Hei, ihan oikeesti nyt. Mä oon sanonut ainakin 5 kertaa. Tuu alakertaan nyt ja lähde lenkille. Hei, siellä on ihan mielettömän hieno ilmaa. 2 tunnin päästä on taas pimeä. Nyt todellakin lähdet lenkille sieltä. Mä katon kellosta. Kello oli 1, kun sä menit sun huoneeseen. Nyt sä oot istunut 2 tuntia, kello on 3. Nyt on todellakin aika sun nousta ylös. Tiedätkö sä mitä? Mä luin jostain, että suomalaiset istuu 80% niiden hereilläoloajasta. Se on ihan sairasta. Se istuminen alkaa jo päiväkoti-iässä ja se siitä vaan yltyy. Ja kaikkein vaarallisinta niiden tutkimusten mukaan istuminen on television ja ruudun tai läppärin tai puhelimen ääressä, koska työssä istuminen ei ole yhtään niin vaarallista, kun se ei ole niin passiivista. Tutkimusten mukaan, että mua kuitenkaan usko, mä lähetän ne sulle WhatsAppiin ne tutkimukset. Liika istuminen aiheuttaa ihmisessä metabolista oireyhtymää, hiljaista tulehdusta, kakkostyypin diabetesta, sydän- ja verisuonitauteja, eikä me edes tiedetä, mitä se tekee sun selkärangalle ja alaraajalle, paitsi että hei, oikeasti alta 20-vuotiaana tota menoa, sulla on sellainen strutsinkaula ja niskakyömy. Ja tiesitkö sä mitä? Mega istujilla on ennenaikainen kuoleman riski ja nuorisolaiset istuu enemmän kuin työikäiset, se on ihan järkyttävää. Kävelet ainakin sen 5 kilsaa, me ollaan sovittu. Se on sun päivän minimi, se on ihan tosi vähän. Ja mä tarkistan siitä askelmittarista, tapaan oven lukkoon, sun menee siihen 40 minuuttia, kun sä kävelet. Et pääse sisään. Etkä myöskään mene kebabkioskille hakemaan kebabia, istu siellä odottamaan sitä kebabia, tuu takaisin ja sano, että mä oon käynyt kävelylenkille. Ei, kun sä kävelet yhtäjaksoisesti sen 5 kilometriä, kuuliksä? Okei, mä tiedän, että kuulostaa ihan täysin älyttömältä ja överiltä, mutta sulla ei ole mitään muutakaan harrastusta tällä hetkellä. Niin kauan kun sä keksit itselle sen oman kivan harrastuksen, niin kauan sä kävelet. Ja tiedätkö sä mitä? Jos sä haluat tienata rahaa, niin sä voit kävellä paljon pitempään. Jos sä kävelet esimerkiksi 15 kilsaa, niin et sä pystyt näyttämään mulle sun puhelimesta, niin mä annan sulle rahaa. Jos kävelet 10, niin saat 3 euroa. No se on aika paljon rahaa, hei, pelkästään kävelemistä. Kyllä mä ainakin kävelisin samari 30 kilometriä, jos joku maksaisi mulle siitä.